Pohjoismaiden suurimmassa moottoripyörätapahtumassa keulitaan vankasti kohti kevättä. Tekee mieli kysyä, että kuka haluaa vaihtaa hiihtoladut jo kuiviin asfalttikeleihin ja mahdollisiin mopo- tai moottoripyörämiitteihin. Olen päässyt Satulan selkään, mutta siitä ei pahemmin kuvamateriaalia taida olla muualla, kun itse asiassa meidän Instagram-tilillä puoli7IG:stä löytyy. Mä oon tapaamassa tänään moottoripyörä- ja mopoharrastajia, joista yksi on tässä odottamassa. Kyllä. Juhis Racing. Aivan oikein. Ja hoidetaan tämä pääasia nyt tästä ekana Kyllä. pois. Sä oot aina kypärä päässä. Sulla on YouTube-tili, Kyllä. seuraajia yli 100 000. Kyllä. Olet ilmeisen suosittu tässä mopo- ja moottoripyöräharrastajien keskuudessa, mutta et halua paljastaa kasvojasi. Kyllä, se on juuri näin. Mä oon aina, silloin kun mä oon nuorempana alkanut noita tekemään, niin mä ajattelin, että keskitytään ja kuvataan sitä olennaista, eli mopoja ja moottoreita ja tekniikkaa, ja jätetään se semmoinen vloggaaminen sitten muille. Et se ei ollut itselle semmoinen mukava juttu, niin mä ajattelin, että tehdään sitä niinku itteensä aihetta. Katsotaan sitä mopoa, sitä tekniikkaa, Joo. se on siistiä, ja sitä pääsi sitten somevideoiden kautta niin kertomaan omaa juttua eteenpäin. Hei, minkä takia tai mistä se on niinku lähtenyt käyntiin tämä sun innostus tähän moottoripyöräilyyn? No, moottoripyöräilyyn ehkä siitä, kun rippikoulurahoilla 14-vuotiaana sai sitten ensimmäisen mopo hommattua. Että siitä se sitten oikeastaan niinku lähti liikenteeseen. Ja sitten on ollut näitä vähän isompi pyöräisiä mopoja, ollut vähän tossumopoja, Mankia, Suzuki PV:tä, kaiken näköistä. Eli monipuolisesti ollut sitä kalustoa tässä Joo. vuosien varrella. Hei, me ollaan nyt sellaisella osastolla, mitä ei ole aikaisemmin moottoripyörämessuilla ollutkaan, nimittäin tää on tämmönen Jonnela. Alle 18-vuotiaat ovat voineet ilmoittaa tänne oman menopelinsä ja nimenomaan oman niinku tuunaamansa moottoripyörän. Tai siis ei tietenkään moottoripyörän, vaan mopon. Ja Kyllä. tässäkin on mopo esimerkiksi, tää ei ole sun pyörä ei todellakaan. Ei ole sä oot jo 22-vuotias, niin, mutta Kyllä. mitä sä nyt tästä sanoisit? Onko tää susta hieno? Mun mielestä se on niinku äärimmäisen hieno. Aivan upea, ja kyllä se on huomannut, että viime vuosina ollaan menty tämmöstä taas ja täytyy olla väri maailmaa, ettei ole enää semmoista tylsää mustavalkoista, vaan nyt annetaan niinku väriä loistaa ja kiiltävää kromia ja muuta, niin ai että, on kyllä hyvään suuntaan mun mielestä mennyt. Eli tässä tapahtuu muutosta koko kyllä ajan se, kyllä ne trendit kentällä. Vaihtuu, trendit Joo. vaihtuu. Kyllä ihan samalla tavalla pyörän rakentamisessa kuin kaikessa muussakin. Hei, yksi 16-vuotias, joka on tuonut pyöränsä tänne, on tässä pyöränsä tai menopeli mopon. Toivo Pusa, tervehdys. Moi. Hei, sulla on tällainen, tossumopo, saaks tätä kutsua tossumopoa? Voi ihan tätä silleen, miksikä kaikki haluukaan kutsua. Tää on tämmönen essomanki. No se todellakin on essomanki. Ja ilmeisesti tässä ei ole mitään alkuperäistä käytännössä, että sä oot niinku kaiken tehnyt. Runko on se, mikä on alkuperin ollut. Kyllä. No kerro, mitä sä oot tähän tehnyt? No siellä on kaikki sivukatteet ja niihin tarrat ja tankkiin tarrat ja kone on vaihdettu ja vähän moottorin suojaa, swingi ja iskari on vaihdettu ja sitä putkea on vaihdettu ja kaikki on vaihdettu. Kuulostaa siltä, että tähän on mennyt vähintään paljon aikaa. Aikaa ja rahaa. No mistä 16-vuotias saa rahaa tällaiseen harrastukseen? Töistä. Pitää käydä duunissa välillä. Pitää käydä töitä, ketä tekee. No hei, sä oot hyvinkääläinen. Joo. Kuinka tärkeetä mopon omistaminen on tämmöisissä vähän pienemmillä paikkakunnilla, kuten esimerkiksi Hyvinkäällä, joka täällä Uudeltamaalta löytyy? No onhan se silleen aika tärkeä, että just Hyvinkäälläkin on aika paljon niinku alueita, mitkä on aika kaukana keskustasta. Että jos haluaa just jonnekin päästä hyvin ja kätevästi, niin kyllä mopo on aika ehdoton sitten. Joo. Juhis Racing. No, minkälaisen arvion annat Toivon menopelistä? No, totta kai. Kaikkihan täällä on helmiä, mitä näytillä on, mutta 10/10. Voiko nyt huonompaa sanoa, että mä oon vähän ehkä herkkä siinä, että aina täydet, koska mun mielestä tärkeintä on se, että lähdetään nuorena tekemään ja yrittää ja kokeilee ja rakentaa ja muuta, että se asenne ansaitsee mun mielestä täyden 10, lähdetään tekemään. Sitten itse saa päättää sen, että millä tavalla se tuunataan. Se on jokaisen kauneus on katsojan silmässä. Mun mielestä se on näyttävä mopo ja se on erilainen mopo. On vähän punaista penkkiä, vähän erilaista tankin teippiä ja muuta. Ja on mietitty tekniikkaa, hyvä alusta, hyvät jarrut, tehokas moottori. Eli mietitty kaikin puolin aika valmiiksi setiksi ja sitten se innostus siihen tekemiseen nuorella iällä, niin se ansaitsee jo täyden 10. Tää oli hieno luonnehdinta. Jos joku on ajatellut joskus, että moottoripyörät tai mopoilijat olisi hiljaista porukkaa, niin voin sanoa tämän iltapäivän perusteella, että eivät todellakaan ole. No miltä tää kuulosti? Hyvältä. Hyvältä? Sä oot myymässä tätä? Joo, myynnissä. Tästä vink, jos joku Kyllä. innostuu. Minkä takia? Paljon aikaa, paljon rahaa mennyt tähän, nyt sä haluat siitä
No vähän ehkä silleen, että haluaisi tätä uuteen pyörään rahaa ja nyt ei oo oikein muuten, niin ajattelin, että... No niin, kauppoja ruvetaan täällä hieromaan, mutta palataan me vielä toisenkin kerran tänne ja sitten puhutaan vähän mitäs me puhutaankaan, kriisityöstä, mitä moottoripyöräilijät mahdollisesti tarvitsevat. Mutta siihen kohta, takaisin hiihtoladulle studioon. Hei, kyllä tää mulle sopisi ihan mainiosti. Kyllä.